Se on moro. Kyllä mut varmaan tuntee kaikkia, ketä ei tunne, niin sen ei varmaan sitä tarvitse tehdä, eikä tunne. Mutta tämän päiväisen lyhyt elokuvan aiheena on Farco V300 käynnistäminen paljon pakkasella. Täällä on 17 astetta pakkasta, aika helvetin kylmä. Katsotaan kuinka se lähtee käymään, kun se 3 päivään käymään. Jaa, perkele täytyy kattoo. Mutta katsojat vielä näkee. Zoomataan vähän vielä. Hyvä, hyvä. Ai. Nyt rupee näkymään. Nää on tämmöstä noita aikaan puuhaa. Ei tiedä yhtään lähtikö käymään vai ei. Hei, se lähti käymään. Hienoa. Otetaan kamera kauniiseen käteen ja kävellään vähän lähemmäs. Ei ollut apuvoimia saatavana, niin tämmönen köyhän miehen apumies. Eli 3 jalka käytössä. Ja tosiaan kyseessä Sodankylän kunnan vanha Farco V300 4x4 maastopaloauto. Hienosti Varko siinä pistelee. Tää idea tähän helvetin tyhmään videoon tuli siitä, kun Offipalstalla porukat halus nähdä video auton etenemiskyvystä. Oi juman kautta, arvo laski markalla, takavalo pimeä. Taas arvo nousi 2 markalla, korjattu polttivo. Päästäänkös me ei täältä kautta läpi? Nyt näytti jotain tyhmää. Tän näköinen vekotin tää on. Vähän hyttiä. On vähän pimeä kuva, varmaan ei näe. Tän näköinen värkki. Hieno, deluxe. Nahkapenkki, ai että. Ai että. Ja Jana 70 akselit, tietenkin. Ja tämähän sen kertoo mitä tää on. Power Wagon. Ja siinä on Bradenin iso vinssi. Siitä nyt ei paljon nää. Mä otin sitä puskurin pois. Ja karjapuskurin pitäisi ottaa toi vinssi irti ja vähän huoltaa sitä. Korjataan vähän tuota kettinkiä. Noin. Sitten laitetaan tää kamera tähän. Näette vähän aikaa. Hetken aikaa menee, että mä pääsen tuohon pelloon.
Ei käynyttä ihan niinku elokuvissa ja mahdun välistä. Saatanan portteri on tiellä. Mä vähän pakitaan sitä. Siinä kuulitte samalla saksalaista ääntä. Volkswagen Transporter. 4x4 synkro, totta kai. Sitten vähän zoomataan ja toivotaan, että hetken päästä alkaa näkyä. No niin.
niin! Siinä tein nyt sit vähän näitä jonkinlaista ajoa. Mihin tää vanhus pystyy. Mihin tää vanhus pystyy ja en tiedä saiko sitä mitään selvää. Mutta tässä on tämmönen pieni mäen kinkama, mistä mä ylös tuli. On tässä korkeuseroa vähän toista metriä. Kamera ei varmaan paljon kerro, mutta vähän toista metriä korkeuseroa, että ei paljon maavaraa enää ollut tuossa käytössä, että mitä tuossa sitä kylmäharjoittelua aikaisemmin, niin mistä palstalla olikin kuvia. Niin pikkusen lähellä on maa ja täällä näkyy sen vähän, että kyllä siellä koneessa voimaa on Bensonin pesuaineella, sentään jotain saa aikaiseksi. Vähän jotain saa aikaiseksi, että tämmösiä sitten. Tämmönen pieni pätkä. Kai tätä kesä vaan esiin tuli. Esiin tuli. Et pitohan siinä ei, kun se on tämmöstä satana lentohiekkaa ja sieltä tulee 2 rööristä tulee sit pakokaasu pihalle. Pikkusen tää naputtaa. Naputtaa, se varmaan kuuluukin. Kameran välityksellä. Ja siellä on tän vehkeen sydän. Jonkunmoinen pata. 318 kuutiotuumaa ja 200 hevosvoimaa. Tommonen värkki sieltä tätä liikuttaa. Hyvin se lähti kyllä käymään, sitä mä ihmettelin. Lämmityksessä ei oo ollut, tosiaan 3 päivään ei oo ajettu, mutta tärpätti täällä haisee, vanha bensa haisee. Tämmönen värkki ja kyllä tuolla on varaa laittaa isompaakin rengasta, että hän on laitettu kulaläppä, niin tää menee vaikka 20-30 senttiä taaksepäin tää kulaläppäkin tästä ja sama tuossa eteenpäin ja ylöspäin on 30 senttiä rakoa, että kai sinne isommat nakit menee, että sisua 4-5 vaan niitä renkaita vissiin tottei mennä hakemaan. Kai täällä hurumyktetilaa on. Ja perhemalli tietenkin. Täällä on perheelle tilat. Sitä nyt takaistu on otettu pois väliaikaisesti, mutta sinne se tulee takaisin ja pääsee perhekyyritykseen. Että tämmöistä tällä kertaa. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin päätämme Voimakone Farkon seikkailut tältä erää. Kiitos katsojille. Näkemiin ensi viikkoon.